Kyllä. Ei tässä silleen kilometrejä välttämättä kertynyt, mutta... Tai kyllä niitäkin kertyi, mutta joinain. Tää on ihan naurettava. Mut joo. On se vaan mahtavaa tuo Kilpisjärven saana. Me ollaan tässä Kilpisjärven luontokeskuksen parkkipaikalla ja kello on 7:20 lauantai-iltana. Mennään vaan yöksi tohon varmaan Tsahkalijärven rannalle. Me ollaan siinä kerran oltu aiemminkin. Et nyt ihan lyhyt etappi tähän heti ensimmäiseen päivään. Huomenna sitten varsinainen vaellus alkaa. Helteisessä säässä alkaa vaellus. On varmaan 25 astetta lämmintä ja itikkaa ja paarmaa parkkipaikalla. Mitähän tästä tulee? Niinpä. Siellä on se Tsahkalijärvi, joka taakse me oltais menossa yöksi. Tänne on rakennettu joku tämmönen hökkelikylä. Siellä on saana, siellä on Kilpisjärvi. Hieno keli. Meillä on mukavaa. En tiedä näkyykö videolla, mutta kyllä täällä on aika pirusti itikkaa. Ajateltiin nousta vähän korkeammalle, että jos se yöpaikka löytyisi kuitenkin sieltä. Plus tossa oli vissiin 3 telttaa siinä, mihin meinattiin laittaa teltta. Ei jääty siihen kuitenkaan. Ei tää itikoiden määrä ole kyllä ainakaan yhtään vähentynyt. Että tuntuu, että vaan lisääntyy koko aika. Että katsotaan, löydetäänkö semmonen paikka, missä sais vähän enemmän olla rauhassa. Täällä kun ei tuule yhtään. Ainakin hyvin vähän tuulee. Näin itikat kaikkoa mihinkään. Siellä ne pyörii. Nyt löydettiin hyvä paikka, missä vähän tuulee. On vettä, juomavettä saatavilla. Teltta laitettiin tonne. Ja on tässä maisematkin ihan kohillaan. Itse asiassa tuolla näkyy saana. Sitten näkyy se järvi, jonka rannalle meidän piti jäädä, mutta me noustiinkin nyt jonkun verran ylöspäin vielä. Mutta kyllä täällä kelpaa olla yötä. Eikä ainakaan muita näy. Mä menisin laittaa tähän mitä hiekkaa tää onkaan. Menisin tähän laittaa teltan, mutta kun meillä on ne ilmatäytteiset patjat, niin terävät kivet saattaa helposti puuhkasta. Laitettiin tonne sitten toiseen paikkaan. Sitten iltaruokaa. Perinteinen pinaattipasta, mitä syödään joka reissulla aina monta kertaa. Tää on hyvä. Aamu alkanut aurinkoisissa merkeissä. Oli aika kuuma aamuyö nukkua. Siellä alkoi aurinko porottamaan. Varmaan jo 3 aikaa telttaa kohti ja kuumenti sitten telttaa, mutta kyllä me unta saatiin kuitenkin. Ihan ok. Meillä olisi tänään tarkoitus lähteä tuonne Termisjärvelle päin. Sinne on ehkä joku 10 kilsaa matkaa tästä ja katsoa sitten sen mukaan, että jaksetaanko vielä lähteä eteenpäin. Meillä ei ole kovin tarkkaa suunnitelmaa, että mitä sen jälkeen tapahtuu, lähdetäänkö Poroharjulle vai minne, mutta vähän fiiliksen mukaan. Mennään enempi tää reissu, ei olla hirveästi suunniteltu vielä sitä tarkkaa reittiä, mistä mennään. Mutta katsotaan, mistä meidät löytää tämän reissun aikana vielä.
Nyt löytyi lounaspaikka meille. Termisjärvelle olisi ollut vielä vähän matkaa, se näkyy tuolla. Päätettiin pysähtyä nyt syömään. Perunamuusia, jauhelihaa. Ja mikä se oli se? Papuja. Papuja ja Vielä porkkanaa. kanaa. Ami. Ollaan nyt Termisjärvellä. Tässä on ensimmäinen varjo, mitä me tänään nähdään. Mukava vähän aikaa olla siinäkin, kun ollaan oltu suorassa auringonpaahteessa koko päivä aamusta iltaan melkein. Ja kohta, kun ollaan vähän taukoa pidetty, niin meinattiin lähteä tonne. Mikäköhän tuo kurun nimi oli, en muista, mutta sinne lähdetään ja etsitään yöpaikka sieltä sitten. Ei ole oikeastaan ihan varmoja vielä, että mistä sieltä, mutta... No, Salmikuru. Salmikuru. Sen jälkeen tulee semmoisia pieniä lampia siellä tuntureiden keskellä, niin sieltä saattaa löytyä ihan kiva yöpaikka. On aika jykevä tuo tunturirinne, mikä tuosta nousee. Ja nyt tosiaan mennään tänne Kuruun, Salmikuruun. Ollaan Termisjärveltä tultu nyt tällainen pätkä tuota Salmikurua pitkin ja jatkuu aika pitkälle vielä eteenpäin. On todella rakkaista tää maasto. Täällä on joka puolella tätä kiveä, osin irtokiveä vielä, niin on kyllä aika rankkaa, mutta katsotaan miten pitkälle vielä jaksetaan mennä. Rinkat selässä, niin saa olla koko aika tarkkana mihin astuu. Niin tää on kyllä hidasta tää matkanteko tämmöisessä maastossa. Joo, jatketaan. Tällainen leiriytymispaikka löydettiin. Tultiin sitä jokea pitkin ylöspäin vielä vähän matkaa ja tämmönen mukava pikku järvi löytyi. Tää on aika korkealla, että 777 metrin korkeudessa. Ja vaikka näyttäisi, että ei me ole kauhean korkealla tässä olla, kun täällä on vielä näitä korkeampia tuntureita. Tuolla eessä, missä näkyy vähän lunta tuolla tunturilla, niin se on noin kilometrin korkeudessa. Se, että korkealla ollaan. Meinas vähän usko loppua, kun käveltiin siellä sitä kurua pitkin, kun siellä oli sitä rakkaa ja korkeuseroa ja aika paljon, niin siellä tuli pieni epätoivon hetki, mutta sieltä noustiin ja nyt on ihana olo. Käytiin peseytymässä ja ruoan laittoon. Mulla meinasi eilen tulla epätoivon hetki, kun tajusin illalla, että mulla jäi vaellushousut autoon. Ei siinä muuten, että kyllä sortseilla pystyy vaeltamaan, kun on niin lämmintä. Iltasi olisi kiva olla vähän pitkälahkeista. Mutta mulla on tämmöset fleecehousut. Mennään vaikka näillä tää viikko. Pappakalsarit löytyy myös, jos viilenee tästä vielä. Aamutouhuissa puuroa keiteltiin ja kahvin juonnissa Henri siellä on. Lämmintä piisaa. Täällä on varmaan se 20-25 astetta jo nyt kello 9 aamulla. Katsotaan minkälainen retkipäivä tulee, kun saadaan helteessä taas patikoihin. Nyt ollaan täällä pienellä järvellä, mikä näkyy tuossa. Ollaan tultu tuo Salmikuru ja yövyttiin tosiaan tuossa ja tarkoitus olisi lähteä näitä tuntureita pitkin
eteenpäin. Varmaan tänään yövytään vielä jossain täällä tuntureilla ja huomenna sitten Porojärvi taikka Jougasjärvi voisi olla se kohde. Meillähän oli siis tarkoitus alun perin, tai vähän väläyteltiin, että voitaisiin käydä siellä Poroharjuilla. Mutta tosiaan nyt me ollaan tuolla. Poroharjut on kartan aivan toisessa reunassa. Tuolla matkaa on suorinta tietä ehkä 25 kilsaa. Sitten on aika paljon suoaluetta ja jokia, niin se voi olla, että se jää nyt tältä reissulta väliin. Ja tyydytään hieman lyhyempään reittiin, kenties. Oli meillä kyllä siisti yöpaikka tässä Lammen rannalla täällä tunturilla. Nyt lähdetään jatkamaan. No niin, ollaan noustu jo ihan hyvä määrä. Tää on mukavaa, että tänään on tuullut koko ajan. Ei oo ötökkää, kun tuuli karkottaa ne. Ja samoin kuin on tämmönen hellepäivä, niin tekee ihan hyvää tämmönen tuisku. Vähän voi olla varjossa tommosen ison kiven juurella. Suunnistaminen aika helppoa, kun näkyvyys on niin hyvä. Näkyy just nämä lammet, mitä lähdetään kiertämään. Siinä on myös aika jylhä pudotus. Tultiin tuolta keskeltä lumen luonta tänne. Varmaan joku 45 minuuttia ainakin meni, koska oli todella paljon tätä rakkaa. Nythän tää näyttää jo paljon helpommalta, mutta saatiin siellä kyllä nelinkontin välillä mennä. Pysty alaspäin ja välillä ylöspäinkin. Ei näe mitään helppoja reittejä on rinkan kanssa. Aikaa menee, et ei kannata tavoitella pitkiä kilometrejä. Vaan enemmänkin. Oho, se lähtee. Mä yritin kummin lenkejä tehdä, mutta ei edes. Pieni viilentyminen kuitenkin. Herkullista. Virtaavan joen ylityksessä. Henri kävi jo kerran vähän tiedustelemassa, että pääseekö tästä kulkemaan, ja kyllähän siitä jotenkin pääsee. Auttoi minua, kun mulla oli rinkka selässä, niin otti molemmista käsistä kiinni ja auttoi tuon kuohuvan kosken yli turvallisesti rannalle. Katsotaan, miten onnistuu nyt Henriltä Virtaavan kohdan ylitys. Tuossa on yllättävän voimakas tuo virta, että vähänkin kun astuu väärään kohtaan tai liian pitkän askeleen, niin voi käydä näin. Voi horjahtaa vähintään. Jännitys tiivistyy, viimeiset metrit. Yes. Hienoa. Tässä olisi meidän tuleva yöpymispaikka. Tällaisella ylängöllä ollaan. Aivan pirusti mäkäräisiä täällä. Suunnitelmana on saada teltta nopeasti pystyyn. Käydä pikaisilla pesuilla noilla lammilla. Ja sen jälkeen varmaan mennään miettimään tonne telttaan, että mitä sitten tehdään. Ettei olla täällä mäkäräisten syöttinä. Ja teltta on samalla sauna. Sekin vielä. On täällä pikkusen pilviä, mutta ei tuo aurinko ole kyllä pilvessä paljon tänään käynyt. Että katsotaan, miten hyvin kuumenee. No niin, nyt lähdetään tästä meidän yöpaikalta jatkamaan matkaa. Just rupesi sopivasti tuulemaan, niin
pystyy vähän keventämään vaatetusta ja lähtemään kevyemmillä vaatteilla etenemään. Ja aurinkorasvaa pitää muistaa laittaa. Ehdottomasti. Muistaakseni tänäänkin on 27 luvattu lämmintä. Tonne Saivaaralle meinattiin vielä tänään mennä illemmalla, mutta me tehdään vähän kiertotie, että me ei mennä suoraan reittiä. Kierretään tuolta Poroharjun kautta. Siinä Porovaaran huippu, Porojärvi, sitten tulee Joogasjärvi, sitten tulee järvi, jonka nimeä en muista, ja näkyy se Saivaara, ja Meekonvaara näkyy myös siellä takana. Tultiinkin vahingossa Amazonille. Pönkkää on ja puskaa on ja vaikeakulkuista maastoa on. Ja vettäkin on, sen takia me tästä tultiin ja meidän piti jäädä syömään tähän, mutta otettiin kaikki pullot täyteen mitä meillä on ja jatketaan tonne vähän ylemmäs. Syyvää siellä rauhassa. Kohta ollaan tuolla Saivaaralla. Katsotaan vähän miten korkealle uskalletaan mennä, kun on aika jyrkän näköinen tuo loppu. Joku sieltä just kävelee alaspäin, että ilmeisesti aika ylös pääsee. Jos mä oikein näin, niin se taisi ihan kiivetä tonne päälle. Johon tästäkin alkaa näköalaa olemaan. Ei tää ihan kaikille sovi tää reitti. Anna jäi jo vähän alemmas. En tiedä onko järkevää. Pitää olla varmoja askeleita. No on tänne näköjään polku. Et ainakin täällä on paljon käyty. Saivaaran huipulla. No, en oo vielä huipulla. Huippu on tuolla. On komeeta. Käypäs vähän kattoo vielä. Täällä ei pidä yhtään kikkailla ylimääräistä. Tää on sen verran jyrkkä reunanen. En viitti mennä kurkkimaan tosta reunan yli edes. Tiedän muutenkin minkälaista, miltä tää näyttää niinku sivusta päin. Se on tosi jyrkkä reunanen. Mulle varmaan riittää tähän. Ei nyt tarvii ihan huipulla käydä. Korkealla ollaan nytkin. Kyllä se Annakin näköjään uskalli tulla tänne ylös. Ei täällä nyt niin pelottavaa ollutkaan. Pitää vaan pysyä täällä poluilla, ettei lähde liian tuonne reunalle. Sit kyllä rupeis pelottaa. Ihmeen vähän täällä tuulee, vaikka me ollaan näinkin korkealla paikalla. Nyt öykät löytänyt tänne asti. Pieniä mäkäräisiä on näinkin korkealla. Me ollaan melkein kilometrin korkeudessa.
Tuolla alhaalla on Meekonjärven autiotuvat. Autiotupa ja oliko siellä varaustupa? Siellä on aika monta mökkiä. On. Alaspäin tää reitti näyttää vielä pahemmalta. Tonneko pitäisi mennä? No, kyllä siinä menee semmonen väylä, mistä pääsee. Pitää katsoa pelkästään polkua, ei uskalla paljon katsella muualle. Jännä, että ihan kun tässä tuulisi enemmän kuin tuolla ihan ylhäällä. Kyllä huomaa, että ollaan ötököitten syötävänä. Jalat siinä kunnossa. Löydettiin telttapaikka, mutta peseydyttiin ja tultiin sitten tänne teltan sisään. Ylläri suojaa vähän näiltä ötököiltä. Ollaan täällä nyt pientä tuumaustaukoa viettämässä ja sitten iltaruuan laittoon tuohon pihalle. Hyvin varustautuneena, ettei enää näytä jalat tuosta pahemmalta. Päätettiin leiriytyä tähän Meekonjärvelle. Meekonjärven autiotupa on tuolla muutaman 100 metrin päässä, mutta tässä on tämmönen mukava, täysin rauhallinen oma alue. Täällä on selvästi paljon yövytty. Nyt ei ole muita kuin me. Muutama itikka meidän kanssa. Tai muutama 100 oikeastaan. Vettä vähän tihutti äsken. Nyt se on loppunut. Huomenta! Tänään meillä olisi ajatuksena mennä käymään Meekonvaaralla ilman rinkkoja. Näkyy hämärästi tuossa keskellä on tuo huippu, niin sen takana oikealla tämmönen vähän tummempi kohta, niin siellä olisi tämän päivän huiputuskohde. Ajateltiin, että viedään rinkat tuosta tuonne autiotuvan luokse, pakataan siis tavarat ja leiri kasaan ja sitten lähdetään ilman rinkkoja käymään siellä Meekonvaaralla ja siitä takaisin rinkoille ja katsotaan sitten, että jatkuuko matka vai pidetäänkö tänään semmonen helpompi päivä. Mitkäs fiilikset? Vähän reisiä hapottaa, mutta jatketaan tästä. Kyllä. Voi olla montaa mieltä, että tarvitaanko tällaista vaaleanpunaista kynsiviilaa Lapissa, mutta kyllähän ne pitää katkenneet kynnet saada viilattua. Eiks niin? Tämmöistä herkkoa ei ollut tarjolla meidän omilla reiteillä, siellä missä oli paljon rakkaa. Kyllähän tässä kävelee. Ylöspäin. Parempihan täällä lumessa on kulkea kuin rakan seassa. Pitää vähän nopeuttaa. Jos vaan kenkä pitää. Melkein huipulla. Meekonvaaran huipulla. Yli kilometrin korkeudessa. Reilusti.
maistuu leipä hyvälle täällä huipulla. Kivenkolossa on hyvä olla tuulelta suojassa. Meidän kartta näyttää, että se Saivaara, missä eilen käytiin, että se olisi 998 metriä korkea. Mut se on, katoin just netistä, kun täällä toimii puhelin, 830 metriä. Että nyt on vähän karttaa lipsahtanut väärä lukema. Tästä, no ei sitä nyt näe, mutta kohta voidaan kuvata, että on se ihan reilusti matalammalla. Melkein parisataa metriä matalammalla. Rinkat tuolla Meekonjärven autiotuvalla. Syötiin lounasta tuolla Meekonjärven autiotuvalla. Oltiin pari tuntia varmaankin siellä tauolla, kun emmittiin vähän, että lähteekö jatkaa matkaa vai eikö. Tuolla on aika tumman näköisiä pilviä. Ne on aika pitkään nyt ollut tuolla vuorten tai tuntureitten takana. Että jos ne nyt jäis sinne eikä tulis päälle. Niin näyttää, että tuo vuori vähän rikkoo sitä pilveä. Mutta kyllä se myös toisaalta näyttää, että nyt se sade rupeaa tulemaan, että se alkaa kohta. Tuolla taitaa jo sataa. Tuolla on muuten se Meekonvaara, missä me tänään käytiin tuolla päällä. No, lähdetään kokeilemaan. Sää vaihtui yllättäen aika monta astetta viileämmäksi. Melkein ekaa kertaa tällä reissulla on ihan kananlihalla. Pitää kohta laittaa lisää vaatetta ehkä päälle. Me leiriydytään tähän ensi yöksi. Se menee se kalottireitti ihan tosta vierestä 200 metrin päästä, niin meidän on hyvä lähteä huomenna aamulla jatkamaan siitä eteenpäin. Näin. Aamu alkaa varmasti hyvin. Sateenkaaren alla. Yö oli sopivan viileä, mutta aika tuulinen. Tuo telttakangas lepatti jonkun verran. Se piti välillä hereillä. Mutta ainakaan tällä kertaa ei tarvinnut kuumuuteen herätä. Lähdettiin talsimaan yöpaikasta Kuonnariokea kohti. Jotenkin mukava mennä täällä. Sää on vähän viilentynyt. Vaikka aurinko paistaakin, niin ei ole semmonen tuskasen kuuma. Täällä tuulee paljon, niin sekin auttaa tätä menoa. Eikä oo ötökkää. Pitää nauttia myös näistä hetkistä nyt. Aletaan lähestyä parkkipaikkaa, kun saana näkyy tuolla, eli ollaan jo lähellä Kilpisjärveä. Me vähän meinattiin, että ei me enää jäädä tänne maastoon yöksi, kun on luvattu vähän sateitakin, niin tarvitse täällä enää sateessa telttaa kasalla. Tuolla näkyy tuo Saarijärven tupa. Mennään sinne kohta syömään lounasta. Joo, alkaa väsymys vissiin painaa, kun vähän jo naurattaa. No, kaikki naurattaa. Ekaa kerta puhelimella tällä reissulla. Ei tänne niin paljon järkeviä juttuja tule muutaman päivän aikana. Henri on kyllä ollut yhtä hymyä siitä asti, kun
varattiin tuossa äsken saunallinen mökki Äkäslompolosta täks yöksi. Tuolla se kiitää, kun mikäkin aropupu, vaikea pysyä perässä. Joo, ei pikku sade haittaa enää, mutta toki pitää nyt varoa, ettei liukastu näihin kiviin. Maltti mukana. Näinpä. No onhan se ihan mukava, kun on motivaatio vielä viimeisille kilsoille. 11 kilometriä. Kyllä. Sen jaksaa. Noniin. Reissu alkaa lähestymään loppua. Vielä viimeinen patukkatauko ja sit aletaan olla autolla kohta. Olisiko pari kilsaa? Tultiin tosiaan nyt tää loppumatka sitä kalottireittiä Meekonjärveltä asti ja mehän ollaan 3 vuotta sitten käyty tällä samalla reitillä. Silloin mentiin koko matka kalottireittiä pitkin Haltille ja tultiin takaisin sitten Kilpisjärvelle. Huomas kyllä, että nyt on tainnut tää retkeily ja vaellus nostaa suosiota, että silloin muistelimme, että ehkä muutamia henkilöitä näkyy vaan päivittäin. Niin nyt varmaan moninkertaisesti enemmän nähty tänäänkin porukkaa kuin Kyllä silloin. jokaisella autiotuvalla oli varmaan 10 tai 10 vähintään ihmistä, mitä nyt ollaan nähty tässä parissa päivässä. Toki eihän tuolla ole paljon ketään tuolla reittiä ulkopuolella tietysti. Mutta Kyllä. joo. Oli tuttu reitti tää paluumatka, viimeinen 1,5 päivää. Ollaan jo kertaalleen menty se reitti aiemmin. Ihan mukava reissu kyllä oli, että aika haastava kuitenkin ne omat reitit missä oltiin, niin ehkä ajateltiin, että päivittäin oltaisiin pitempiäkin matkoja pystytty menemään, mutta niissä oli aika vaikeakulkuisia osuuksia. Mitä nyt jäi mieleen se Salmikuru ja siellä rakkaa pitkin eteneminen, niin se oli kyllä ehkä se hitain ja ehkä uskoa koettelevin pätkä. Kyllä. Ei tässä silleen kilometrejä välttämättä kertynyt, mutta tai kyllä niitäkin kertyi, mutta joinain. Tää on ihan naurettava. Mut joo. Samanlaista huumoria. Ei kertynyt. Joo, jatka vaan. Pitää leikata. Niin, että joinain päivinä ei välttämättä kilometriä niinkään kertynyt, mutta kyllä me sille täysiä päiviä, että ihan aamusta iltaan ollaan painettu kyllä menemään. Ja jaloissa on tuntunut ja kropassa. No nyt lähdetään ajelemaan sitten kotiin päin ja meillä on semmonen saunallinen mökki varattu tuosta matkan varrelta. Et sitä kohti se sauna kyllä maistuu nyt tämän reissun jälkeen. Ei muuta kuin seuraavaa kertaa.